No niin, nyt olisi sen kahden tennismaana esittely. Eikä aloitetakin. No niin, nyt näin. Sitten jos teillä on tällainen, niin tässä on vetoketju. Näin. Sitten se. Noin, se lähtee kahdellaan. No on ihan samanlaisia. Sitten se on tällainen aika ihan aika sellainen joustava verkko. Se aika joustaa paljon. Niin jos pallo tulee, saa sitten vähän ottaa sitä pomppua. Niin se on ihan tällainen perus maile, jos olette nähnyt ennen. Vähän kulunut tuo grippi. Eiköhän vaiheta seuraavan mailla. Sitten on tällainen musta mailla. Jos ihan samanmerkkisiä maileja on kumpikin. Sitten täällä aika tällainen, onko se näin päin se merkki on. Ihan sama tää joutua verkko. Ehkä vähän tiivistämme otettu tuo. Ja tuolla vähän nöpeä. Vähän tällaisia. Sitten tuolla ei muuta. Eiköhän tää ollut tässä sitten.